Niin. Joo, eipä pääsikö saamaan perkele. On päässä avaimulla. No, otetaanpa sitten maanantaina yhteyttä isännöitsijään. Ja kysellä, että missä on oikea avain minulle. Koska minähän maksan siitä saunasta 10 € kuukaudessa. Tätä lein. Joo, tässä vähän kahvetta ja tuossa vähän aikaa nukuinkin jo, että mä olisin halunnut vielä jatkaa unta, mutta tuli tuossa aamupuoro päälle, minä ei päässyt. Joo. Nyt tätä tässä odotellaan maanantaita pohja. Ajattelin, että mä apteekissa silloin jo. Joo. Tälleen. Mutta palata pitäjätte IR. Pikku maikkaa.